No niin, morjesta taas. On niin harvinaista herkkua toi auringonpaiste, että ajattelin, tehdään tämmönen pikainen esittely tämmöstä nostalgisesta, ihan tee se itse, mikroautosta, jonka on joku isäntä lapsellensa, pojallensa joskus värkkäillyt ja ihan osista, mitä on sattunut olemaan ja tallissa. Ja tähän on esimerkiksi käytetty jotain venttiilin sulkupyörää ohjauspyöränä. Ja mitä lienee tämmöistä ritillä on lyöty pohjaa siitä saispakka. Takka on kipinä peltiä ja. Katsos, kuka sieltä tuli? Morris Mirri tuli moikkaamaan. Moi. Mitä? Mitä kissi? Mitä Morris? Voi hittolain. Säkin nautit ilmasta. Niin. Kerrankin paistaa aurinko. Jukulauta. Mitä? Haluatko sä oikein niinku? No niin. Juu, tosiaan. Ja pappatunturin kaksivaihteinen moottori laitettu. Siinä sammutin nappi. Ihan sähkölaitteista ja tästä en tiedä sanoa, minkä pissapojasäiliö on käytetty hyödyksi. On tehty polttoainesäiliö. Tää vaihdesysteemi, tää lämmitti mieltä, kun tätä katteli, että siinä on ollut idea, kieltämättä. Ja, mitähän muuta tässä oli? Niin tää takaratas ja vetosysteemi, jarru, niin se on jostain moottoripyörästä amputoitu ja otettu. Kaikki on sitten niin vahvaa tavaraa, että kestää vaikka mottimettään lähti. Se ei varmasti hajoa. Siinä on niinku kaksi runkoa päällekkäin. Ja. On siinä iltapuhteeksi joku saanut kehitellä. Ihan fiksun. Fiksun oloinen tee se itse rakennelma. Tää penkkikin on niinku jostain puutarhajakkarasta. Vaan pienennelty. Hienoa työtä, hienoa jälkeä. Kaikki on luonnollisesti jumissa. Tää oli kierrätykseen menossa. Tän on romuukot napanneet kyytiin, jos mä en käynyt pelastamassa tätä. Mutta että hyvä näin. Tässä se ei enää leipää pyydä eikä tarvitse pelätä romuukkoja. Täytyisi vaan saada sisälle se jonnekin tonne talliseinälle roikkuu nenästänsä alaspäin. Niin. Ei tämmöstä passaa hukata. Mutta no joo, kyllä tällä on moni onnellinen lapsi saanut harjoitella ajamista. Että hieno laite. Voi kun olisi ollut itsellä tämmönen. Tämmönen näin. Kun oli nuori kollipoika, niin mikä pääs. Mutta. Taas kerran täytyy sanoa, että näihin kuviin ja tunnelmiin ja tämmönenkin tämmönenkin tuli joskus pelastettua. Kissa huutaa tuolla kylmissä. Jee. Nähdään taas. Moi.